Niin, Jumala armoa ja rauhaa teille kaikille. Olette sydämellisesti tervetulleita. Ja ennen kaikkea meillä on juhlakokous, koska tulimummot on paikalla, Mirja Vehosmaa ja Auli Erkkilä. No niin, ja Markku Tuoriniemi myös pitää puheenvuoron. Hän on autokuski ja vanhemmistoveli ja sitä rataa. Mutta se, että tulimummot on rukoillut, koska tämmöinen sää, tämähän on ihan valtava sääkin. Aurinko paistaa. Nämä on ollut rukouksessa koko ajan. Kiitos Herralle. Ja musiikissa Kevät sai, eli meidän kotiseurakunnan oma lauluryhmä. Mutta aluksi me pyydetään siunausta tälle tilaisuudelle ja Jeesuksen nimessä. Kiitos rakas taivaanne Isä, että me saadaan olla sinun kasvojesi edessä tänä päivänä ja saadaan odottaa Herra sinulta suuria, koska sinä olet kaikki tietävä, kaikki valtias, elävä Jumala. Elävä Israelin Jumala, joka hallitset kaikkea maan piiriä. Sinä haluat ilmestyä omillesi tänä päivänä ja tässä kokouksessa myöskin. Herra, sinun on jokaista läsnäolijaa ja myös kaikkia, jotka tuolla netissä ovat, Herra. Herra, kosketa sinä Pyhän Hengen kautta niin, että apu tulee ylhäältä valkeuksien Isältä. Näin Raamattu lupaa. Herra, siunaa jokaista ja Herra, siunaa myöskin Mirjaa ja Aulia ja Markkua, että he saavat Pyhässä Hengessä puhua niitä sanoja, mitkä tulee Isän sydämeltä. Halleluja, ylistys ja kunnia. Kiitos Isä Jeesuksen nimessä. Aamen. Sitten Kevätsale ottaa muutaman laulun seuraavaksi. Yes. Kultainen viljapelto täyteenä lainehtiin. Auringon viimeiset säteet tähkissä välkehtiin. Korjuaika on tullut, sirppinne ottakaa, ja taivaan aittojen viljaa kallista leikatkaa. Jos on sirppisi rikki, ruostunut kelvoton, vie se takojan luokse, työllä kiire jo on. Herra työtänsä valvo, hän heikkoihin voimansa suo. Soi ukkosen ääni jo kaukaa,
vähän vain on. Kultainen vilja pelto täyteenä lainehtiin. Auringon viimeiset säteet tähkissä välkehtiin. Leikkumiette Herran vielä hetki uudestakaan. Ja perillä sapatin lepo, työmiehet palkan jo saa. Laudettaisiko me yhdessä, teillä on semmoiset punaiset kirjat, siellä on alalla kakkonen. Oi, tunnetko tuon ihmeellisen nimen, joka antaa autuuden, ja jonka ylistystä kansat laulaa yli maan ja merien. Nimi yli kaikkien on Jeesus, ei maailmassa kauniimpaa. Ei nimi toinen armoa voi antaa, Jeesus vain voi pelastaa. Tuo nimi loistaa aamutähden lailla, hädässä ja yössä maan. Se toivon liekki sytyttää pijälleen, kun se pääsi sammumaan. Nimi yli kaikkien on Jeesus, ei maailmassa kauniimpaa. Ei nimi toinen armoa voi antaa, Jeesus vain voi pelastaa. Se lohdun täällä murheiselle antaa, rauhan suuren lahjoittaa. Sen voimasta myös myrsky hurja tauko, levon täyden sielu saa. Nimi yli kaikkien on Jeesus, ei maailmassa kauniimpaa. Ei nimi toinen armoa voi antaa, Jeesus vain voi pelastaa. Kun toiset nimet kalvenneet on aivan, nimi Jeesus vielä jää. Sen kauneutta kautta iäisyyden lunastetut ylistää. Nimi yli kaikkien on Jeesus, ei maailmassa kauniimpaa. Ei nimi toinen armoa voi antaa, Jeesus vain voi pelastaa. Nimi yli kaikkien on Jeesus, ei maailmassa kauniimpaa. Ei nimi toinen armoa voi antaa, Jeesus vain voi pelastaa. Näin siellä kaikissa on sanoja, mutta jos te osaatte, niin voitte ihan
mielellä laulaa mukana, paljon helpompi täällä laulaa kuin ihmiset mukana. Yksin Jeesus Kristus on Herra, hän on voimallinen. Golgatalla voitti hän kerran, vallat pimeyden. Veressään on valtava voima, voima taivaallinen. Veressään on valtava voima, voima rakkauden. Veri punasi ristillä puuta, veri puhdas ja viaton. Ei tarvittu uhria muuta, se syntien lunnaina on. Veressään on valtava voima, voima taivaallinen. Veressään on valtava voima, voima rakkauden. Sairaudet hän ristille kantoi, vangituille soi vapauden. Risti avaimet tuon elan antoi, monille pelastukseen. Veressään on valtava voima, voima taivaallinen. Veressään on valtava voima, voima rakkauden. Veressään on valtava voima, voima taivaallinen. Veressään on valtava voima, voima Jeesuksen veressä on se valtava voima, joka on muuttanut ihmisen, joka on muuttanut minut ja sinut ja muuttaa tänä päivänä jokaisen ihmisen, joka hänen tykönsä tulee. Muutama jae täältä Raamatusta. Elikkä Psalmi 8 ja jakeet 4 ja 5. Siellä Daavid on paossa Saulia ja hän on siellä vuoristossa ja yön pimeydessä hän katselee sitä taivasta, sitä maailman kaikkeutta, niin hän on suorastaan häkeltynyt. Hän sanoo täällä näin. Kun minä katselen sinun taivastasi, sinun sormiesi tekoa, kuuta ja tähtiä, jotka sinä olet luonut, niin mikä on ihminen, että sinä häntä muistat, ja ihmislapsi, että pidät hänestä huolen? Kun ajattelee, Jumala on kaiken luonut, tähdet ja kaikki, niin mikä on ihminen, että Jumala muistaa hänet ja pitää myöskin huolen. Jokaisesta meistä hän haluaa taivaallinen isä pitää huolen. Ja Jesajan kirjassa, Jesajan 40, jakeet 25 ja 26, siellä Jumala puhuu samasta asiasta. Kenenkä siis te vertaatte minut, jonka kaltainen minä olisin, sanoo pyhä. Nostakaa silmänne korkeuteen ja katsokaa, kuka on nämä luonut. Hän, joka johdattaa esiin niiden joukot täysilukuisina,
joka nimeltä kutsuu ne kaikki. Suuri on hänen voimansa, valtaisa hänen väkensä, ei yksikään jää häneltä pois. Jumala on kaiken luonut, ne joka ikisen tähdenkin, ja hän tuntee ne nimeltä jokaisen. Vuosisadan alussa, 1900-luvun alussa, oltiin sitä mieltä, että tähtiä on noin 1000 kappaletta. Ja se tiedemiehet oli jo sitä mieltä, että se on todella kunnioitettava määrä. No niin, ja se onkin. Mutta nyt nämä luvut ovat vähän muuttuneet. Että mitä nyt tuolta googlasin, niin tämänhetkinen arvio on, että noin 700 000 triljoonaa tähteä on olemassa, ja eihän ne kaikki vielä siinä ole tietenkään. Mutta laskettiin sitä, arvioitiin, että jokaista hiekan jyvää kohti on 10 000 tähteä. Että luku menee täältä aika lailla yli. Että näin ihmeellinen meidän taivaanne Isä on. Ja hän pitää huolta juuri sinusta ja minusta. Se on aika ihmeellistä käsittää, mutta tällaisen Jumalan kanssa me saadaan tehdä työtä ja olla hänen yhteydessään. Ja hänen poikansa kautta olemme saaneet tulla osalliseksi iankaikkisesta elämästä. Se on jotakin huikeaa, jota saamme tänä iltana kokea ja saamme omistaa. Omistaa iankaikkisen elämän jokainen, joka on elämänsä Jeesukselle antanut. Aamen. Nyt otetaan tässä välissä vaikka Markku ja lauletaan sitten, niin päästään nopeammin tuonne tulimummoihin. No hei vaan kaikille. Mulla on vähän samanlaisia ajatuksia tähän jatkoon. Täällä ilmestyskirjan kolmannessa luvussa ja kesä 11 on nämä tutut sanat. Minä tulen pian. Pidä kiinni siitä, mitä sinulla on, ettei kukaan ottaisi kruunuasi. Ja haluan niin kuin rohkaisuksi tässä sanoa, että sitä ei sinulta kukaan ota, jos et sinä itse siitä luovu. Ensimmäisessä Johanneksen kirjeessä 5. luvussa 19 jae sanoo näin, että me tiedämme olevamme Jumalasta, mutta koko maailma on pahan vallassa. Ja kyllä se käy ilmeisemmäksi päivä päivältä, että oikeasti tämä maailma on pahan vallassa. Ja me ollaan Jumalasta. Ja tämä on jotenkin niin sellaista, tämä usko, minkä Herra on meille antanut, laskenut meidän sydämeen. Niin kuin täällä hebrealaiskirjassa sanotaan, että mutta usko on luja luottamus siihen, mitä toivotaan, ojantautuminen sen mukaan, mikä ei näy. Se usko, joka meille on annettu, niin se nyt vaan yksinkertaisesti on luja luottamus. Ja sitä ei kukaan saa tulla ottamaan meiltä pois.
ensimmäisen korintolaiskirjan alkupuolella Paavali kirjoittaa siitä, että puhe rististä on hulluutta, hulluutta niiden mielestä, jotka joutuvat kadotukseen. Mutta meille, jotka pelastumme, se on Jumalan voima, onhan kirjoitettu. Minä hävitän viisaitten viisauden ja teen tyhjäksi ymmärtäväisten ymmärryksen. Missä ovat viisaat ja oppineet, missä tämän maailman älyniekat? Eikö Jumala ole tehnyt maailman viisautta hulluudeksi? Jumala on kyllä osoittanut viisautensa, mutta kun maailma ei omasta viisaudessaan oppinut tuntemaan Jumalaa, Jumala katsoi hyväksi julistaa hulluutta ja näin pelastaa ne, jotka uskovat. Tuohon jatkoksi, tuohon jo mitä jo kuultiin, niin nyt on niin kuin sille, että me on päivä päivältä, niin kuin osoittautui tuosta jo, niin päivä päivältä me opitaan tietämään enemmän ja enemmän siitä, kuinka suuri Jumala on. Ja nyt kun tiede menee eteenpäin ja kehittyy ja tulee kaikkea hienoa, ja nyt on tullut tekoäly ja vaikka mitä, ja sitten sanotaan, että tekoäly ottaa kohta vallan tässä maailmassa. Niin kyllä mä sanon, että ei ota. Se, mitä ihminen on pystynyt tekemään, niin se on niin kaukana siitä, mitä Jumala on tehnyt. Ei sitä voi mitenkään verrata. Ja vaikka tämän yksi tämmöinen tieteen ja tieteentekijöiden agenda on viedä meiltä Jumala. Osoittaa ja näyttää, että mihin ihminen pystyy. Että mitä ihminen pystyy kehittämään ja mitä luomaan. Sen tavoitteena on viedä meiltä usko Jumalaa, viedä meidän kruunu. Selittää ja kertoa asiat toisella tavalla. Ja sitten, että kyllä ihminen nämä tietää, kyllä ihminen nämä hallitsee. Mutta toisena esimerkkinä haluan tämmöisen ihan lyhyesti sanoa, että kuinka kaukana ihmisen teot on Jumalan teoista. Niin mä joskus tuossa vähän tutustuin siihen, että mitä on ravinto. Mistä se tulee. Ja kaikki ravinto, mitä me nautitaan, niin se on viherhiukkasten ansiota. Auringon valo, vesi ja hiilidioksidi, niin Jumala tekee ihmeen niissä viherhiukkasissa, että siitä hiilidioksidista, auringon valosta ja vedestä tulee sokeria. Ja se on ainoa ravinnon lähde. Mitä tässä maapallolla on. Jotkut syvänmeren olennot, jotka ei pääse auringonvalon kanssa tekemisiin, niin ne pystyy tekemään myös ravintoa jostain sieltä pohjasta tulevasta energiasta. Mutta meidän mittapuussa niin ainoa, mistä se ravinto tulee, on auringonvalo. Ja sitten se viherhiukkanen osaa sen auringon valon energian valjastaa siihen sokeriin. Ja sitten ihmisen elimistö, eläinten elimistö ja kasvit osaa siitä sokerista tehdä rasvaa ja proteiinia ja kaikkea, mitä me tarvitaan. Ja sitten meidän ihmisillä on semmoinen 40 biljoonaa solua. Ja joka ikisestä niistä solusta on mitokondrioita. Ja sitten me osataan ohjata se ravinto niihin mitokondrioihin. Ja sitten me osataan se hapettaa siellä. Ja se energia, mikä tuli sieltä auringosta siihen sokeriin, niin me saadaan se hyödyksi, että me pysytään lämpimänä ja jaksataan vaikka tässä puhua. Niin se tulee sen Jumalan ihmeen kautta.
Ja se, mitä Jumala tekee, niin ihminen ei pääse lähellekään sitä. Ihminen ei ole ikinä pystynyt tekemään minkäännäköistä ravintoa tyhjästä, vaikka tiede on kuinka pitkälle päässyt. Ja se johtuu siitä, että ihminen ei sen tekoälynsä ja kaiken osaamisensa kautta, se ei yletä siihen, mitä on elämä, koska elämä on ihme. Ja hän, joka tämän elämän on synnyttänyt, joka tämän elämän on aikaansaanut ja ylläpitää, hän on valmistanut meille lunastuksen. Ja me saadaan olla voittajia ja meillä on kruunu. Ja pidä huolta, että kukaan ei vie sinulta sitä kruunua. No niin, otetaan yksi laulu ja sen jälkeen sitten Auli. Kärsimysten voittoon käynyt tie on Jeesuksen, eikä meille toista tietä suotumassa varjojen. Katso Israel, kun pyrkii maahan Herran lupaamaan, vaarojen ja vaivan kautta sinne kulkevaan. Kautta kärsimysten voittoon käy myös ristikunnan tie. Kulkevansa tietä Herra seuraajansa aina vie. Taivaan valtakunnan siemen murheen muuta peitetään. Se kuolee, nouseva on elämään. Kautta kärsimysten voittoon, niin se tie vie voittoon. Vaikka kyynel joskus vieri, taistelu kun kuuma on. Jeesus voitti kuollessansa. Israel sai Kanaanmaan, taistellut on pyhän joukko, kun se kerran kruunataan. Kautta kärsimysten voitto, laulaa riemu mieli näin, meren voiman voitto laulun, taistelussa virittäin. Synnin yö ja kärsimysten voittaa ristin rakkaus. Sydämissä särkyneissä säintyy toivo uskallus. Synnin yö ja kärsimysten voittaa ristin rakkaus. Sydämissä särkyneissä syttyy toivo.
Rakkaani, älä sinä sano saastaiseksi sitä, jonka minä olen puhdistanut. Minä itse pesin hänet ja minä itse teen hänestä itselleni astian. Silloin saat ihmetellä, kuinka suuri minä olen, kuinka valtava minä olen, että minun vereni puhdistaa ja se tekee uutta, uutta, niin uutta. Rakkaani, ymmärrätkö? Siunaa, kannusta, vie sinäkin tätä eteenpäin. No niin, oikein hyvää päivää ja Jumalan rauhaa teille. Taitaa olla jo iltapuoli, kylläkin. Oikein hyvä laulu oli tuota kautta kärsimysten voittoon. Kyllä. Viikko sitten me ei päässyt edes kävelemään eikä pystynyt puhumaankaan mitään. Ja olin sairaalassa viikon ja sitten mä sen verran kerron siitä tilanteesta, kun tulin huonoon kuntoon kotona. Mulla oli kauhea vatsakipu ja mulla oli suoli tukossa. Sitten tuli keuhkon kuume ja olin kyllä semmoisessa kunnossa, että kirurgi oli jo vastassa siellä ambulanssia, kun mä sinne menin. Eikä siitä ole kuin viikkoaikaa suunnilleen, että tässä sitä nyt sitten kumminkin ollaan, että kyllä saa sanoa vain, että kautta kärsimysten voittoon. Jumalan voittoon! Oli rukoilijoita, jotka rukoili, että me päästiin lähteen tänne. Kyllä me kumpikin ollaan aika rämpylöitä. Ja sitten minä ajattelin, no ei Mirja niinkään ole. No joo, ollaan kumpikin. Kyllä Markulla tekeminen, että aina saa meidät autosta ulos ja sisään. Ihana tuo Markku, hän on taas meidän mukana, kun tässä on ollut vähän väliä, kun me käyn pitkiä matkoja kulettu. Ja Pekka oli viime kerran täällä meitä kyytimässä, kun Markku ei päässyt. Joo, hän on tämmöinen viiden minuutin puhuja meillä tässä aina alakuun ja aina on hyviä tietoiskuja. No minä menin sairaalaan, näet, että täällä varmasti Jumalalla oli jotakin juttua, että ehkä joku ihminen, ketä mä voisin niin sillä tavalla opastaa ja auttaa ja vaikka niin herra voisi pelastaa. No, ei ollut kuin ihan vieraskielisiä kaksi ihmistä siinä huoneessa. Mä sanoin, joo, ei sitten mitään. Ja yhtäkkiä hoitajat tulee ja sanoo, että sopiko, että me siirretään sinut kerrosta ylemmäksi? Mä sanoin, joo, sopii. Oikein vallan mainosti, vaikka kahden hengen huoneeseen. Mä sanoin, joo, oikein hyvin. Sopii mulle. Ja niin olikin sitten semmoinen mukava naisihminen, kyllä oikein huonossa habessa oli. Mutta kuitenkin mä heti tiesin, että tässä on Herran tarkoittama juttu. Ja minä annan tätä yhden sielun tähän, vaikka se on enemmän kuin kaikki maailman aarteet. Niin, tämmöisiä kipuja ja kärsimyksiä. Mutta sitten minä ajattelin, että mitä Jeesus teki? Kuinka paljon hän kärsi? Kuinka paljon hän joutui ottaa päällensä meidän syntejä ja sairauksia, että me kaikki saadaan tänään olla täällä? Mutta yksikin sielu on enemmän kuin koko maailman aarteet, että muistetaan tämä kuitenkin, että kun me saadaan joku voitettua Herralle, niin hippii juttu. Mutta minusta oli hirveän kiva tuo, jaha, nyt on pannut tänne, joo, täällä onkin piilossa nämä lasit. Meillä pitää olla paljon apulaisia. Mulla, nyt kun Markku ja sinäkin puhut samasta tästä, ettei kukaan ottaisi kruunua ja että pidettäisiin kiinni siitä, mitä on saatu, niin mulle tuli tämmöinen asia tässä mieleen ja vastaan sitten, kun mä tätä kokousta ajattelin, niin se, että en muistetahan, miten israelaiset tulivat luvattua maata kohti ja oli vaikeita ja ei me haluta taistella ja ei näin eikä noin ja ne päätti, että palataan takaisin. Minne? Egyptiin. Se tuntui siinä vaikeuksien hetkellä paremmalta vaihtoehdolta. Mutta se, että mä ajattelin ja rinnastin sitä tähän meidän aikaan tätä asiaa niin. Aha. Meidän aikaan tätä asiaa niin, että vaikeuksien tullen meille tulee mieleen, että palataan. Mutta nyt on yksi asia, että se ei ollut Egyptiin. Me ei uskovat. Me nyt ollaan, joka varmaan kauankin aikaa oltu uskossa jo, niin ei ihan tule mieleen, että aivan mennä sinne
Egyptiin sinne ihan niin kuin samaa, mistä on pelastuttu. Vaan kun Jumala siirtää meitä aina pykälän, sanotaan eteenpäin, mutta kyllä se lihalle on kuolemaa kumminkin, mutta Jumala on teillä eteenpäin, niin siellä tulee vaikeita. Ja me voidaan sanoa, että minä palaan takaisin siihen, mistä minä tähän kohtaan tulin. Erikoisesti mulle tuli kotona mieleen se, että me voidaan, tämä on liian vaikea paikka. Minusta ei oikeastaan olekaan tähän. Ja väkikin tältä lähtee pois aivan minun takiani. Ja enkä mä osaa sitä hommaa tehdäkään oikeasti. Ja alkaa niin kuin sillä tavalla ajattelemaan, että minä palaan takaisin. Siihen tilanteeseen, mistä mä tähän tulin. Ei maailmaan, vaan että siihen, missä ennen oli. Olisi ollut helpompaa siinä olla. Miksi mä tähän tulin, kun olisi ollut paljon helpompaa olla siellä? Ei. Kuuleko, Jumala on valinnut sinut siihen justiin, missä sinä nyt olet. Niin älä missään tapauksessa palaa takaisin. Muistatteko Saulia, kuningas Saulia, kun hän aina kysyi Herralta, lähdenkö sotaan ja näin, ja Samuel tuli kertomaan Jumalan tahon. Niin kerran kävikin sillä tavalla, että siihen määräaikaan mennessä Samuel ei tullutkaan. Ja se olikin aikamoinen koetus, että oli niin kuin määräaika. Eikä Samuel tullutkaan kertoon Jumalan tahtoa, lähdenkö sotaan niitä ja niitä vastaan. Ne on tulossa jo sieltä ja mulla on väki tässä näin ympärillä. Ja ne alkaa karkkonemaan minusta. Minä en voi enää odottaa. Ei näy Samuelia. Tämäkin on semmoinen kompastuskivi, että ne panhan Jumalalle jopa merkkejäkin, että siihen mennessä Jumala ilmestyy, niin sitten tämä on minun paikka. Jos et ilmesty, niin minä palaan tästä takaisin. Se on kuulkaa niin suuri virhe palata siitä takaisin, minkä Jumala on tuonut, koska sillä tiellä on Jumala mukana ja siinä on se siunaus. Jumalalla on meininkin vielä sinua eteenpäin, vieläkin eteenpäin. Jos sinä nyt palaisit takaisin, se tulisi koskaan näkemään, mitä Jumala sinusta olisi tehnyt ja sinun kautta. Mutta niin kuin tässä oli nyt Saulin kohdalla, hän aprikoi, että väki jättää minut. Väki jättää minut. Minun pelastuu nyt näiden ihmisten keskellä minun naamanikin ja maineen, että jos mä tästä palaan takaisin, ettei enempää näe, kuinka huono minä olen. Ei. Saul odotti ja lähti oman pään ja mielensä mukaan. Jatkaan. Meneen sotaan, vaikka ei Samuel tullutkaan. Hän teki sen oman mielensä mukaan. Vähän ajan kuluttua, kun sota oli seussota siinä ohitse, ja hän oli juhlimassa sitä voittoa, niin Samuel tuli. Olisiko pitänyt odottaa? Olisi. Kuulkaa, sillä voi joskus olla niin suuria ja kauaskantoisia seurauksia sillä, että me ei odoteta Jumalan aikaa. Että me palataan siitä takaisin, mihin on tultu. Mitä tapahtui Saulin kohdalla? Se oli ratkaiseva asia. Hän ei saanut enää olla kuningas. Meni jopa sillä tavalla välit poikki. Hän ei saanut enää olla kuningas. Hän oli kuningas, mutta ei enää Jumalan mielenmukainen ja hengenmukainen. Elikkä tehdään oikein semmoinen vakaa päätös siitä, mihin asti Jumala on itse kutakin meitä tuonut. Pysytään siinä ja siitä mennään eteenpäin, koska sen taistelun takana, mikä sinulla nyt on menossa, Jumala näyttää, että mitä sen takana on. Mitä taas sen takana on. Minun lihani joka kerta, joka ainoan taistelun kautta pienenee ja kuolee. Mutta Jumalan elämä alkaa kukoistaa. Ylivainio sanoi kerran, että ei kuollut mitään tiiä. Ei haukkuja eikä kehuja. Niin sitten saa haukkua ja kehua mielimäärin. Ei tunne mitään. Ei kuollut mitään tiiä. Vaikka sinusta joskus tuntuu siltä, että minun takiani jotenkin tämä nyt on mennyt ja minä voisin palata. Niin kuule. Vaikka olisi kuinka vähän väkiä, vaikka olisi 2-3, niin hän on siellä heidän keskellänsä. Kerran tässä oltiin Pesulassa kokouksessa ja minäkin ajattelin siinä näin, että no on täällä nyt kyllä kauhean vähän väkiä nyt kyllä. Ja vähän siinä niin kuin, sitä niin kuin, vähän siinä saivartelin.
Niin mitä? Mitä Jumala kuuli sen minun ajatukseni? Ja hän sanoi näin. Riittääkö sinulle, että minä olen täällä? Riittääkö? Riittääkö minulle? Riittääkö sinulle, että hän on täällä? Vaikka kuinka vähän väkiä ja vaikka jotkut karkkonisti pois, hän on täällä. Ei me haluta, että kukaan karkkonikä lähtee pois, vaan että joku saattaa päättää sen itse mielessään. Älä jätä sen tähden, jos joku katsoo hyväksi mennä pois, mutta niinhän Jeesuksen opetuslapsi, että haluatteko tekin mennä pois? Ne 12 jäi. Kenen tykö me mentäis? Sinulla on ihan kaikki sen elämän sana. Kenen tykö me mentäis? Ei kenenkään muun kuin Jeesuksen luona pysytään. Ja vahvemmin tartutaan häneen. Ei menetetä sitä, mitä tähän saakka on saatu, koska parempaa on edessä. Vaikka me nähdään kaikkia mahdollista, mahdotonta, mutta parempaa meille on edessä. Tapahtukoon mitä tahansa. Odotetaan aina niitä vastauksia Herralta. Ei lähdetä oman mielen ja tahon tielle. Ettei meidän kruunua, niin kuin äsken Markkukin tuossa sanoi, ottaisi kukaan. Mielellään vihollinen se veisi, mutta mehän ei anneta. Me uskotaan Jeesukseen ja hän vie meidät kerran kirkkauteen. Ja tässä ajassa tehdään niin paljon, kun keretään Herralle. Aamen. Kiitos Auli noista rohkaisevista sanoista ja kiitos myöskin Markulle hyvästä puheenvuorosta. Nyt otetaan yksi laulu, kolehtilaulu. Siellä on taas niissä punaisissa kansioissa tuommoinen 14, ja se on siinä alalla oikeassa nurkassa yleensä se numero, tai vasemmassa, en muista. Mutta lauletaan yhdessä, toivotaan, että laulatte oikeasti mukana, eikä vaan suuta liikutella, vaan lauletaan. Ristin luokse salli mun jäädä Jeesus aina. Sinä kuormat kiusatun eivät enää paina. Risti vaan, kerskaus on mulla. Kunnes rauhan valkamaan, täältä saan mä tulla. Ristin luona armon saan, rakkaus mun voittaa. Ristis luona yöhön maan, aamun tähti koittaa.
Mies rauhan valkamaan, täältä saan mä tulla. Ristin luona Jeesus sun, toivon valvon kiitän, kunnes enkel lauluun ääneni mä liitän. Risti vaan, kerskaus on mulla, kunnes rauhan valkamaan, täältä saan mä tulla. Risti vaan, kerskaus on mulla, kunnes rauhan valkamaan, täältä saan mä tulla. Jeesus siunaa nämä kerätyt varat ja siunaa myöskin jokaista antajaa ja myös niitä, jotka tänään ei voi osallistua tähän uuriin. Kiitos Jeesus, että sinä jäät vielä tässä hetkessä siunaamaan tätä kokousta ja annat oikeita sanoja Mirjalle, Isä Jeesuksen nimessä. Aamen. Hei vaan. Näette yhden hullun. Tämän ikäluokan ihminen lähtee Turusta tänne tulemaan. Kertomaan asiasta, jonka te tiedätte. Nämä on tämmöisiä Jumalan merkillisiä vitsejä, suorastaan huvittavia juttuja, jos ajattelen tätä meidän tänne tuloa, niin se, että tiesin, että Jumalan asialla, nimittäin ennen kuin Pentti soitti minulle, niin muutama päivä ennen minun tietooni Jumala antoi tiedon, että me tulemme tänne. Ja miksi me tulemme? Ehkä meidän mukana me tulee jotain sellaista, joka tarvitaan tällä paikkakunnalla, tähän seurakuntaan, näiden ihmisten elämään. Ja jos ajattelemme vielä tämän hulluuden lisäksi vähän lisähulluutta, niin olimme tuossa Aulin kanssa erässä kokouksessa ja lopetin puheeni. Ja sanoin yleisölle, että Jumala on hakenut minut 3 kertaa kuoleman portilta ja katsokaa mitä se sai. Ja se oli yleisöstä aivan hirvittävän huvittavaa. No mitä Jumala sai valkotukkaisen, ryppyisen mummon, joka voi sanoa, minun Jumalani elää. Ja sitä me on tultu tänne nytkin sanomaan. Tiedän, että tässä on joku sanoma tälle seurakunnalle ja täällä oleville, olitpa missä seurakunnassa tahansa, koska jos meillä on yhtään älyn tuikkua päässä ja ymmärrämme suomen kieltä tai vaikka ei sitäkään, niin me menemme nopeaa vauhtia sitä kohti, jolloin olet joko tahi. Olet Kristuksen tai et, mutta ei mitään siltä väliltä. Ja olen kuullut siitä ja olen itse myöskin toteamassa sitä,
että jos Jumala hakee melkein 90-vuotiaan naisen saadakseen minut sanomaan jotain sellaista, joka on joltain jäänyt sanomatta, niin hänellä on jotain hyvin tärkeää tekeillä. Hän antaa herätyksen, se on lyhyt ja raju. Ja se rajuus voi tehdä monet sillä tavalla, että tämä ei voi olla Jumalasta tai en minä tämmöiseen suostu. Tai tekisi tuo Jumala nyt jotain vähän korrektisti. Niin kuin minullakaan ei mene tukka sekaisin. Luulen, että täällä on jokunen semmoinen, jolle tämä illan viesti on. Täällä on rakkaita ihmisiä ja tänne oli tavattoman ihana tulla. Ja se, että kaikki niin ystävällisesti ja rakkaudellisesti tervehti meitä, ei mitään käsipäivää, vaan halia ja voi iloa nähdä. Ja kyllä minusta on aika hieno, että jollakin on ilo nähdä minua. Kun ei huomaa, että on vähän sinne ja sitten vielä paljon tänne. Mutta se, mitä mä haluan tänään puhua, mä tiedän, että täällä on Jumalan naisia ja miehiä. Ja kerta Jumala ennen, kun meitä edes pyydetään, niin ilmoittaa, että me tulemme tänne. Ja olen neuvotellut Jumalan kanssa aika tiukkaan tästä hommasta. Mutta se on nyt tällä tavalla, koittakaa sitten kestää. Te muistatte semmoisen hollantilaisen kirjailijan kuin Corrie ten Boom. Hän oli voimakas Jumalan nainen ja hän sanoi eräässä kirjassaan näin. Olipa kerran kolme murhaajaa, Paavali, Mooses ja Daavid. Heistä tuli Jumalan sankareita. Meilläkin siis on toivoa. Ja nyt pyrin osoittamaan sen, että Jumala tarvitsee juuri sinua. Meillähän on sanonta, että sota ei yhtä kaipaa. No tästä jo Auli toi esille sen, kyllä kaipaa. Jumala on laittanut meihin asioita, jotka hän ottaa ajallaan muokatusta ihmisestä niin, että hän voi astua siihen seuraavaan, ja alkaa tapahtua ei vaan sen ihmisen elämässä, vaan se ihminen vaikuttaa niitä seurakunnassa, ystäväpiirissä ja niin edelleen. Raamattu puhuu paljon, miten yhden ihmisen panoksella on suuri vaikutus. Minä olen ollut hyvin kauan uskovan kirjoissa. Tammikuun eka päivä tulee 77 vuotta. Onhan teidän kännykässä laskurikin, eikö? Nyt mä voin sanoa, että mä oon vuonna 48 tullut uskoon, niin vähentäkää sieltä. Ja Jumalan on pitänyt tässä, sanoisinko minä olen saanut kulkea näistä, mitä täällä on kuultu kaiken näköisessä. Niin kuin nyt Aulin viedään puoltajuttomana ja sitten viikon perästä lähdetään ja minä olen suurimman osa ajasta tajuton koko ajan. Ja sitten meitä viedään milloin mihinkin. Milloin minua tuetaan sieltä tai täältä ja toisinaan sitä meitä molemmat tuetaan. Niitä Markku on ihmeessään, kun molemmat ripustautuu häneen ja kassit. Meillä on tapana löytää esteitä, kun Herra tarjoaa työtä. Olemme silloin erittäin vähäisiä ja taitamattomia ja oppimattomia ja sukukin on aivan semmoista rupuporukkaa. Meidän suvusta ei ole mihinkään. Kuunnelkaa, mitä täällä sanotaan. Tuomarien kirjan 6. luvusta. Tässä on hyvä esimerkki jakeesta 11 eteenpäin. Herran enkeli tuli Ofraan ja asettui suuren puun alle, joka kasvoi Abiezerin sukun kuuluvan Joasin maalla. Joasin poika Gideon oli juuri puimassa vehnää viinikuurnassa, pitääkseen viljan piilossa midianilaisilta. Herran enkeli ilmestyi hänelle ja sanoi, Herra on kanssasi sinä urhea soturi. Hupsista.
Gideon vastasi, voi herrani, jos Herra todella on meidän kanssamme, niin miksi kaikki nämä onnettomuudet ovat kohdanneet meitä? Missä ovat kaikki hänen ihmetyönsä, joista isämme aina puhuivat kertoessaan, kuinka Herra toi meidät pois Egyptistä? Herra on nyt hylännyt meidät ja jättänyt meidät midianlaisten armoille. Ai, että mä rakastan tätä seuraavaa lausetta. Silloin Herra katsoi häneen. Hän tiesi, mitä siellä on. Ja sanoi, mene ja pelasta Israel midianlaisten käsistä. Minä lähetän sinut. Hän sanoi, käytä sitä voimaa, joka sinussa on. Ja sitten hän tuli tämä valitus, että Herra, minähän olen niin pieni ja sitten olen nuorin ja niin edelleen ja niin edelleen. Mene ja pelasta koko kansa. Aivan hirvittävä työ. Mutta sitten siinä on tämä suuri mutta-sana. Minä lähetän sinut. Ja siinä on huutomerkki. Gideon luuli tietävänsä, mikä hänen on. Mitä hänen sisimmässään on, mutta Jumala näki. Ja tuossa oli näitä, ja silloin tämä Herra katsoi häneen. Minähän olen aikojen alussa laittanut sinun sydämeesi tämän johdon, tämän menon, tämän asian. Ja nyt on sen aika. Ja Herra katsoi häneen. Minä nyt olen elänyt tätä aikaa, niin kuin Aulikki. Molemmat olemme kyllä välillä ihan rupuporukkaa. Mutta Jumala tietää, mitä on laittanut sinuun ja minuun. Jumala tiesi, että hänessä on sotaurho. Ja hänestä se tulikin. Pelkurista tuli Jumalan väkevän käden alla jättiläinen. Ja kourallinen jyviä, joita hän salassa piti, muuttui jättiläistehtäväksi. Ja tätä Jumala tarjoaa nykypäivinä. Meillä on vähän aikaa. Piru tietää sen, mutta me ei. Paholainen riehuu hulluna, koska se tietää, että sen aika loppuu. Sen tähden Jumala ottaa minutkin kolmannelta portilta pois vanhana ihmisenä ajamaan tänne hirveät matkat. Välillä oli niin kova sumu, että hyvä, ettei tarvinnut taskulampun kanssa lähteä autoeissa kävelemään. Jumala ei tarvitse meidän inhimillisiä taitojamme. Se on hienoa, että tulee teologian tohtoreita ja maistereita. Ja se on äärettömän hyvä. Kun tulee erilaisia ihmisiä Jumalan valtakunnan työhön. Ja voimavarojamme me emme tiedä. Ja Jumala ei tarvitse meidän asiantuntemustamme. Mitä hän sitten haluaa? Sydämet. Mitä muut? Nimenomaan. Meidät! Täältä tuonne. Koko systeemi, henki, sielu ja ruumis. Se kokonaan on hänelle annettuna. Voima ja rohkeus on lähtöisin Jumalasta. Hän haluaa meiltä ehdottoman uskollisuuden, rakkauden ja yksi asia, josta eniten mättää kuuliaisuuden. Jeesus itse sanoi, jos on mahdollista, niin menköön tämä malja minun ohitseni, mutta ei niin kuin minä sanon, vaan niin kuin sinä. Ja nyt kun minä ajattelen, että Auli tuli sairaalasta pois, just jotakin supatti tuohon puhelimeen, ei osaa syödä kunnolla, no, enkä minäkään kunnolla, mutta että molemmat olemme
taas ollut välillä nokkaporossa. Mutta mun täytyy sekin kertoa teille. Minun rukouselämääni on nykyään tullut Jumalan maailmasta jotakin merkillistä. Minä rukoilen latinaksi. Minun pää ei ymmärrä yhtään, mitä mä rukoilen. Eikä ymmärrä moni kuulijakaan. Mutta Jumala kertoo jotakin hyvin tärkeää asiaa. Ja tämä tuli esille yhdessä rukouskokouksessa. Olin juuri rukoillut ääneen, niin yhtäkkiä minä sanoin, että uura et labora. Ja meidän pastori katsoo minua ja sanoo, että ai, sä sanoit, että rukoile ja työtä tee. Rukoile ja työtä tee. Suuri Jumala sanoi näin. Siis on äärettömän suuri merkitys sillä, mitä me olemme ja mitä meidän sisimmässämme on. Bonnke, joka oli hyvin voimakas Jumalan mies, olette varmaan lukenut hänestä. Hänhän pyysi Jumalalta rahaa, kun hänellä on suuri telttakokous, niin Jumala kysyi, että miksi et pyytänyt sieluja. Ja hän pyysi sieluja ja alkoi miljoona luokassa kulkea. Ihmiset jo tuli kokouksiin ja sitten Jumala sanoi hänelle, että ensiksi tuli ja ensiksi veri ja sitten tuli. Ja hän julisti voimakasta Jumalan sanaa Kristuksen parantavasta, voittavasta verestä. Ja yhtäkkiä Jumalan henki nykäisi häntä ja hän huusi, fire! Ja ihmiset täyttyivät pyhällä hengellä niin, että laskettiin, että niitä oli noin miljoona. Miten mukaan lasketaan? No ne oli avojaloinen laski varpaita, jotka oli laitettu ruutuihin. Eikö me kaivata vähän tämmöistä? Oletteko te semmoisia janoisia ihmisiä? Ainakin minä olen saanut sen kuvan. Että te olette valmis antamaan elämänne uhriksi. Bonnke sanoi, että Jumalan tuli ainoastaan uhrin päälle, joka voi olla toisten mielestä, me uhraamme niin kuin elämämme tämmöiseen uskontoon tai jotain tämmöistä. Ja sitten Bonnke sanoi näin, että uhrin päälle tulee siis tuli. Jos aikoo istua nojatuolissa, niin ehkä ei kannata pyytää sitä tulta. Että jos sä rukoilet, että anna mulle voimaa ja tulta ja henkeä, ja sitten meet istumaan ja sanot, tuokkaa kahvit. Niin ehkä ei kannata. Mutta jos Jumala laittaa sinut kävelemään edestakaisin, jossa hän koko ajan puhuttelee sinua ja sanoo, että sinussa on sotaurho. Sotaurho. Ajatelkaa, että Jumala sanoo tälle nuorelle miehelle kolme lausetta, jotka muuttivat ajatukset. Ensimmäinen lause oli, mutta minä lähetän sinut huutomerkkiin. Toinen oli se, kun Gideon puhui sitä, että kun hän on sitä ja hän on tätä ja ei hänestä ole. Niin mitä Jumala sanoo, kun minä olen kanssasi. Muistakaa nämä lauseet. Ja viimeinen, kun Gideon lähti keittiöhommiin laittamaan ruokaa. Niin tämä Jumalan lähetti sanoi näin, minä jään odottamaan sinua. Ja pelko pois soturi. Ferra resia Elia lepatum. Jos sinä puhut latinaa, niin puhu. Sinun pääsi ei ymmärrä, emme muutenkaan paljon ymmärrä, että me luullaan vaan. Mutta Jumalan ja sinun ajatukset ja minun ajatukset eivät ole yhteneväisiä.
mutta hän on tehnyt valinnan ja asettanut meihin asioita, joiden aika on nyt. Ja se voi olla aika, joka ei sovi seurakunnan johonkin tapaan. Emme puhu sitä seurakunnan puhekieltä. Ei ole oikein nuotti siinä. Näitä meikäläinen kuulee. Mulla on vissiin nuottiajat sitten jo mennyt, minne liian mennyt. Jumala voi saada vain sen, minkä ihminen päästää irti vapaaehtoisesti. Jumala ei väkisi ota mitään. Sanokaa nyt, että Kysymys on nyt, kuinka paljon sinä ajattelet antaneesi hänelle? 5%, 50, 95, mutta Jumala odottaa 100%. Hän lunasti koko paketin henkisielu ja ruumis. Hän lupasi viedä koko paketin perille, jos et harannut nyt koko ajan vastaan niin kuin joku sonnimullikka. Vaan sanot, että kyllä Herra. Hän sitoutui meihin 100%. Ja nyt hän odottaa, että paljonko me olemme valmiit antamaan hänelle. On erittäin hyvä taivuttelija tämä meidän Jumala. Mä oletteko huomannut? Että jos sinä sanot, että ei minun suvussakaan löydy yhtään pyhää miestä, ei minusta ole, niin Jumala kyllä osaa taivutella. Siellä Jeremian kirjan 20 jae 7 sanotaan tähän tapaan, että sinä olet taivutellut minua, minä olen suostunut, sinä olet tarttunut minun ja ottanut minut valtoihisi. Ja ajattele, mitä Jumala nyt suunnittelee, näin minä koen, että valtaan otettuja Jumalan lapsia on nyt sitten Suomen kaduilla ja suvussa ja siellä, missä me olemme. Niin, että koko ajan Jumalan läsnäolo tunnetaan, näkyy, kuuluu. Mä sanon vielä yhden asian tästä. Luukan evankeliumin 18, luku 41, kerrotaan sokeesta, joka huusi tien vierestä, Jeesus, Daavidin poika, armahda minua. Mitä tahdot, kysyi Jeesus, että saisin näköni jälleen siis uudestaan menetetyn tilalle. Jeesus sanoi, saa näkösi, uskosi on sinut pelastanut, toinen käännys sanoo, uskosi on sinut parantanut. No mitä tämä ihminen näki niillä parannetuilla silmillä? Alkaa jillä viiden pisteen auttaminen. Alkaa jillä. Nimenomaan. Tähän Jumala tähtää, että me katsomme Jeesukseen. Minä en ole vuoren varma huomisesta saarnasta, kun meillä on vähän neuvottelut kesken. Mutta nimenomaan se, mitä me näemme, kuulemme ja mikä valtaa meidän elämäämme, mutta katsotaan sitä huomenna. Että me saamme näkömme uudestaan. Kuin monelle on tehty kaihileikkaus? Joo, ainakin melkein suurimman rohalla vanhoista. Siis Jumalan seurakunta tarvitsee kaihileikkausta vai mitä? Oletteko minun kanssa samaa mieltä? Ja ihan kuulokkeen. Ja ajatelkaa sitä tulosta, kun me näemme Jeesuksen. Me kuulemme, mitä hän sanoo. Niin kuin hän sanoi minulle, että sinne ison kyrön on nyt lähtö. Ja sitä koeteltiin. Paholaisella on joku suunnitelma teidän, meidän siis sanon päämenoksi, mutta onneksi en sanonut.
niin että paholainen yritti kyllä kaikin keinoin. Hän sairaalaan puhumattomana, kävelemättömänä. Ja minulla on muillekin antaa tätä hommaa enää välillä. Ja sitten myöskin tämmöisiä, sanoisiko, hyökkäyksiä mielen alueelle ja sydämen alueelle. Ja paholainen on hyvin tarmokkaan. Me Herran omat tarvitsemme minun mielestä tämän näköleikkauksen ja kuulemislaitteen. Ja minua ilahduttaa tavattomasti, kun nyt on selvää merkkiä siitä, että ei niin kuin teidänkään ovenpielessä ei kysynyt, että rintalappu, olen muuten helluntalainen. Siinä ei ollut ollenkaan semmoista lappua, vaan minä olen kristuslainen. Se raamattu, joka minulla on tämä, niin tässä ei kerrota, että taivaassa on pilttuita, vaan siellä on Jumalan lapsilla yhteinen juhla. Orressi, orepomatum! Me kuulumme siihen sarjaan, Jumalan rakkaaseen perheeseen, joilla on Kristuksen merkki, Pyhän Hengen sinetti. Voi pirullekin näyttää sitä viitteksi vilasta. Siinä on Kristuksen veren merkki. Me tarvitsemme tämän kohtaamisen ja tämän toimenpiteen. Ja meillä alkaisi tulla myös semmoinen, jota voisimme sanoa kaukonäöksi, jossa me tajuamme sen, että meitä tarvitaan ihan minuakin yksilönä. No sä sanot, että mitä mä voin tehdä? Välttämättä et mitään. Jo pelkästään se, että sä istut tai seisot jossakin, niin sä vaikutat. Koska sinussa oleva suurempi valtaa koko ajan alaa. Olet se agentti. 006. Sä koko ajan vaikutat. Jumala vaikuttaa meidän kauttamme. Minä voin kertoa sen. Minä asun 8-kerroksessa talossa, kivitalossa, 6. kerroksessa. Ja minulla on iso asunto nyt, kun mieheni on kuollut. Ja meillä on siinä mäellä 2 tämmöistä taloa. Ja jostakin ihmeellisestä syystä minä saan aina Jumalalta semmoisia vähän omituisia viestejä. Jumala sanoi viime vuonna, että sä voisit järjestää tänne kotiin joululauluillan. Talosta tulisi kuulijat. Mä oon myös Herralle, että jos se on sinusta, niin se menestyy. Jos se on minusta, niin se ei menesty. Meitä oli 11 ihmistä viime jouluna siellä. Ja en tiedä, uskallanko mä kertoa, minkälaista se oli, kun te olette nyt niin sen olosia, että minun pitää. No joka tapauksessa sovittiin, että sitten laulamme. Ja talossa on erittäin hyvä pianisti. Hän soitti muutaman hienon etyydin. En tiedä, kuinka moni ymmärsi, mikä se on, mutta kuitenkin joku soitti. Ja söimme piparia ja joimme jouluklökiä, mutta yksi oli tuonut torttuja ja yksi oli tuonut viirakkaa ja yksi oli tuonut sitten karkkia ja yksi oli tuonut sitä ja tätä. Mutta se lauluilta alkoi syvällä joululaululla, porsaita äidin omme kaikki. Ja sitten kun tuli tämä kohta, että sinä, niin minä aina sanoin, että varsinkin minä. Joo, ja ihmisillä oli hauskaa. Sen jälkeen kohta lauloimme hiljaa, joulunkellot kajahtaa. Ja niin ihmisen suussa kävi sana Jeesus. Jeesus tullutaan! Joulupuu on rakennettu, moni sieltä jostain selkäytimestä kaivoi sanat, koska sitä oli koululla laulettu. Ja voin sanoa, että se oli kyllä aikamoinen kuoro. Hirvittävä suorastaan.
mutta se ilme, mikä oli ihmisillä, minä kuulun nyt tähän, minulla on joku yhteys tähän. Niillä oli niin hauskaa. Joo, ensi vuonna uudestaan. No, nyt sitten minulla on tulossa 14. joulukuuta, jos minä itse elän silloin vielä. Niin nyt on tulossa 15 ja niin kuin seisomapaikkoja vielä voi olla. Mä sanoin, että se istuu lattialle, joka sieltä vielä pääsee ylös. Koska meitä on paljon, jotka ei missään tapauksessa pääse ylös itse. Jumala sanoi minulle tämän. Ja nyt me on koko sen taloyhtiön yhteinen mummo. Mua esitellään siellä erilaisille ihmisille. Ja minun luokseni tuli Turun kaupungin puolesta tämmöinen joku hieno rouva, joka tuli katsomaan, miten koti pärjää ja miten minä tuun toimeen. Ja ajatelkaa, viime kesänä tämä taloväki järjesti minun synttärit sillä tavalla, että minut haettiin ulos syömään lounasta ja puissa oli ilmapalloja. Ja sitten ne laulo paljon onnea vaan ja se oli todella hyvä, että oli paljon onnea, se oli hirveetä. Mutta ne oli niin mukana, ne oli laittanut ruokaa ja oli, meillä on eläkkeellä oleva kokki, oli leiponut upean kakun. Ja minä itkuen tiritin, että miten ihmeellä te nyt vanhalle ihmiselle tämmöisen järjestätte, niin yksi niistä rouvista, joka on sitä mieltä, että meillä ei ole kaikki paikallaan meillä. Niin hän sanoi, että niin, mutta sinä tuot aina iloa toisten elämään. Ajatelkaa. Ja nyt ne on kaikki tulossa sitten meille taas laulamaan porsaita, eli olemme kaikki. Jumalasta oli tämä lähtöisin. Me voimme tehdä koko ajan, vaikka emme tiedä edes sitä, vaan meissä oleva elää. Ja sitä Jumala haluaa, että me uskallamme elää sisältäpäin, ulospäin. Ja se, mikä meissä on elämää täällä, niin se saa voittaa. No, että kun en minä osaa puhua hengellisiä, no ei siitä ole puhekaan. Me voimme puhua ihan tavallisista asioista, mutta se, että Jumalan henki koko ajan tekee työtä. Minä olen nyt vasta oppinut, kun minä olen kohta 90. Mutta Jumala haluaa meidän elävän juuri sinun tavalla. Sinussa on, niin kuin tuossa sanottiin, Herra katsoi häneen. Gideon oli sitä mieltä, että hänestä ei ole, mutta Jumala tiesi, mitä oli Gideoniin pantu. Hän tietää, mitä sinun on pantu silloin aikojen alussa. Efesolaiskirjeessä kerrotaan siitä jo ennen, kun sinua oli olemassa, niin oli systeemit valmiina. Onko teillä semmoinen käännös? No, tutkikaa ensi yön, jos ei ole. Jumala tietää sen, mitä meissä on, ja hän ottaa sitten, jos emme pane vastaan, käyttöönsä. Ja sitten tämmöinen asia vielä, joka on myöskin minun elämäni nykässy. Kun Herra antaa sinulle työnäyn, joka tuntuu häiritsevältä, pelottavalta, ei vaan sinulle itsellesi, vaan sun läheisille. Ja ne hyvää tarkoittain estelevät, niin mä sanon nyt näin, että muista, Jumala tietää sinuun laitetut. Ja hän on se lähettäjäsi. Kauan sitten, kun minä ja Auli aloitimme tämän mummohomman, minä olin vissiin joku 59-vuotias, olinko mä Auli? Joo. Eihän moni sanoi, että 59, ei katso nyt enää lähde minnekään. Ja Jumala pannee minut kiertämään ympäri Suomea ja Ruotsia ja Eestiä. Ja niin, että nyt hakkee sitten melkein 90, kun ei vissiin muita ole, niin siitä menemään. Niin mulla oli kaksi veljeä. Ja soittelin heille, että mitä mä teen, kun nyt Jumala esittelee mulle tämmöistä, että mä jätän kuorotyön, musiikkityön ja aloitan saarnaamaan, julkihuutamaan.
Nuorempi veli sanoi, älä missään tapauksessa lähde. Ja vanhempi veljeni, Kalervo, ehdottomasti lähdet. Ja niin se jäi Jumalalle ja minun väliseksi. Ei veljeni paljon auttaneet siinä. Mä sanoisin näin, että anna valtuudet Jumalalle, kokonaiset valtuudet, koko elämästäsi. Sä astut ihan uuteen, aivan erilaiseen uskossaoloon. Sä voit jotenkin hämmästyä sitä, että onkohan minä nyt hulluksi tulossa tai eihän tämä ole ollenkaan niin kuin ennen vanhaa. No ei ole, kun se on Jumala halua, että me emme ole ennen vanhassa, vaan me olemme tässä ja nyt hänessä ja huomenna vielä enemmän. Me vertaamme, että joo, silloin ennen vanhaan, niin tämä oli näin ja näin. Jumala sanoi, että niin on, on tosi tylsä. Me puhuttiin siitä aika paljon tullessa. Markkukin on, hän niin kuin huomaatte, hän on tämmöinen pohtija ja sitten minä pohdin vasta jäljestäpäin viikko, kun on mennyt. Ja huomaan, että hopsista poika, tyttö. Anna valtuudet Jumalalle elämästäsi. Anna Herran viedä sinua, sanon vielä, minimistä maksimiin, ja Jumalassa ei ole maksimia. Hän on suuri. Hän on ihmeellinen. Minulle on ollut tämä melkoinen juttu, tämä latinan puhuminen. Minä en ole edes ylioppilas ja minä vaan suolan latinaa. Mutta joku, jotain asiaa Jumala sen kautta vie eteenpäin, että minä teen näin ja joku muu tekee toista. Sinä tulet huomaamaan, että sun elämäsi ja työhösi tulee jotain aivan uutta. Pyhä henki tulee suurimmalla valtuudella elämäsi. Ja me olemme nyt Aulin kanssa tässä meidänkin työssä nähneet sen. Ajatelkaa nyt, että minä olen 87, puolen vuoden päästä minä olen jo 88. Oliko se Elon oppikirja vai mikä se oli, joka todistaa tämä. Auli on 78. Niin, se vielä vapaaehtoisesti on yhden vuoden lisää. 79. Niin Jumala vielä ottaa meidät. Ja molemmat ollaan välillä aivan siis kuoleman kielissä, mutta se, hän elvyttää. Ja luulisi, että nyt on muitakin, mutta hän on varannut meidän kautta jotakin. Hänellä on jotain suurempaa tarjota. Ja jollakin tavalla olemme ruvenneet näkemään sen rukouselämässä ja monessa muussa asiassa. Täällä on monenlaisia ihmisiä, on semmoisia kilttiä suomalaisia ja sillä tavalla rauhallisia ja vähän tälleen hitaasti syttyviä. Ja sitten on meitä, jotka ollaan kuin petrolilampuja, että joku vähän tulitikkua raapasee, niin jees, juu, sinne. Sekin on suurta Jumalan armoa, että hänelle kelpaa erilaiset. Ja eri kerroksissa meitä on erilaisia ihmisiä todistamassa. Niin kuin minä nyt siellä meidän talossa. Ja kun minun luokse tuli tämä Turun kaupungin komea nainen ja katseli kaikki keittiöt ja kyseli, miten mä pärjään ja kuka hoitaa niin ja niin ja näin ja näin. Ja sitten mä kerroin, että ajattele, että tämä talo järjesti mulle synttärit, että minua ihan itketti, niin se otti lasit pois. Minuakin. Että järjestetään täällä Turussa kivitalossa. Jumala tekee nyt semmoista merkillistä työtä. Mulla on muslimiperhe kerrosta alempana. Ja he haluaa olla tekemisissä kanssani. Vieressä on ortodoksi perhe Moldovasta. He ovat alkaneet puhua rukouksesta. Sitten siellä on pieniä lapsia, jotka juoksee tiellä. Mummo! Ja sitten halataan ja
pieni poika tulee omenan kanssa soittaa ovikelloon. Myös toiko sä mummolle omena? Mä rakastan sinua. No, sanonko mä sille, että painu muualle siitä? Jumala tekee tämmöistä työtä, jos annat itsesi elävänä uhrina. Aatelkaa, meillä ei ole pitkää työaikaa. Jos olette katsonut uutisia, niin tiedätte, että lähtölaskenta on varmaan alkanut. Ympäristön tila muuttuu voideltujen ihmisten ja voidellun seurakunnan vaikutuksesta. Ja tällä hetkellä, vaikka nostatte minut sitten pellolle, kun minä sanon, että nykyaikana seurakunnissa ei kyllä paljon voiteluja ole, anteeksi vaan. Uskallatte täällä nyökyttää, mutta että niin kuin näkee, vaikka nyt katsoo TV7, niin siellä on joitakin seurakuntia ja joku pastori kaikkien lipereiden kanssa, mutta niin pyhän hengen täyttämä mies kuin ikinä voi olla. Ja tätä minä odotan, että minä saan nähdä. Olen sanonut Aulille, että Herra antaisi minun elää niin kauan, että mä näen, että kun me laitamme kätemme sairasten päälle, ne tulee terveeksi. Mutta sitä ennen pitää tapahtua minussa jotakin, niin että Jumala voi nähdä uskon sykkeen, rakkauden ja armollisuuden. Ja alamme nähdä, että ympäristössä naapurit alkaa, jotka ei ole sanonut päivääkään, niin rupeavat sanomaan ylimääräisesti, että kylläpä sattaa. No sä sanoit, että niin, juu niin sataa. Kiitos Herra, että pohjavedet nousee. Tai jos se sanoo, että tuulee, niin sanoo, että joo, kiitos Herra, kun sitten tulee halpaa sähkö. Joo. Tai jos joku sitten sanoo, että et usko, kun mulla on niin karmeasti tabletteja, niin minä sanon, että kiitos Jumalaa, kun on viisaita ihmiset, jotka on keksinyt semmoisia lääkkeitä. Käännetään meidän elämässä tämmöisiä pieniä ruuvia. Minun mielestäni me tarvitsemme uutta rohkaisua. Että minuakin tarvitaan. Uskaltaa nyykätä edes. Niin, ainakin kaksi tyttöä on sitä mieltä. Muistatteko, mitä tämä taivaan lähetti sanoi? Käytä sitä voimaa, joka sinussa on! Ei ole. No jos sinä olet uskoon tullut, niin sinulla on isä, poika ja pyhä henki, eikö niin? Ja sinussa on Jumalan läsnäolossa. Sinussa on Kristus. Sinussa on pyhä henki. Anna mahdollisuus sinun kauttasi toimia. Voi että se on kuulkaa jännää tuolla. Nyt kun minä pihalla kävelen rollaattorin kanssa aina välillä, niin Jumala lähettää siihen meidän talosta ihmisiä, niin kyllä minusta se toinen Mirja aina välillä käy, jossa oven takana vähän jo nauramassa, koska se menee niin huvittavaksi tämä Jumalan johdatus. Me puhutaan ihan tavallisista asioista tai kysyä, että mihin sä oot menossa? No minä otan kyytiä. Ai kaupoilleko menet, kysyy yksi nuori mies. Niin mä sanoin, että ei, kun mä menen rukouskokoukseen. Mä ajattelin, että no niin, sille tuli jo sen verran nieltävää, että hyvä, ettei tukehtunut. Mutta Jumala saa tönästyä tai raapastua siihen esteeseen, mikä meissä on. Saa kolon tehtyä pelkästään sillä, että sinä olet sinä Kristuksessa. Osherifereno kona ele riitio tepanum. Anna Jumalasi elää sinussa, anna henkesi riemuita tai itkeä tai olla mikä tahansa tunnetaso. Jumala tietää meidän tunteemme
ja hän odottaa, että me olemme tuntevia, eikä jotain pökkelöitä, jotka kerran viikossa tulee istumaan naama kuin bulldogilla, vaan tulevat elämään yhteisestä uskosta, uskaltavat riemuita. Voi että kun siis se meidän uusi pesula, missä me Aulin kanssa käymme paljon, voi jos te olisitte siellä rukouskokouksessa, mä tietäisin, tämä on muutama semmoinen melkein hullu, joka voisi nauttia siitä, mutta siellä on, ajatelkaa, siellä on esimerkiksi kaksi miestä, no Vietnamista, ja niiden Jumala on Buddha. Ja ne tulee meikäläisten rukouskokoukseen. Mitä siitä sanot, Pentti? Sulla menee korppu kurkkuun vai? Se on jotenkin liikuttavaa katsoa, kun se toinen näistä miehistä, sillä on 6 lasta ja 24 lastenlasta, miettikää äitien päivää. Niin hän rukoilee tällä tavalla ja silmät on kiinni ja kyyneleet on silmäkulmissa ja suu käy ja nyt hän on ruvennut sanomaan aamen. Vieressäni on mies, joka on katolilainen, jonka elämässä on ollut valtava, valtava rysä, hirmuinen ihan. Ja nyt yhtäkkiä yhtenä päivänä hän purskauttaa sen ulos. Osse riifeneto, reedo, reedo. Siellä on luterilaista ja sitä ja tätä ja tuota. Niiden nimen edessä voi olla luterilainen ja muu, mutta Jumala edessä se on minun rakkaani. Jumalan edessä se on Kristuksen veren hinta. Sekö on niitä sinun pyhyytesi ei kestä sitä, että buddhalainen on hellurin rukouskokouksessa. Kristuksen veri on sen buddhalaisenkin puolesta juossut. Ja kun minä olen seurakunnassa siellä olevista ilmeisesti vanhin, niin siinä on välillä naurussa pitämistä, kun kaikki luulee, että se kuuluu seremonia, että mua halataan. Joo, ne tulee kaikki halaamaan minua. Onneksi ei ole perukki. Kiitos, herra. Niin, näen sen sillä tavalla, että Jumala murtaa niitä kovettuneita rajoja ja niitä, uskallanko vai enkö uskalla. Sanoisin, että me, jotka kannamme Kristuksen nimeä, Herra katsoo sinun veljeni ja sanoo, mene siinä voimassa, joka sinussa on. Ei ehkä, vaan se on. Tai jos sinä olet sen hyljännyt, niin kuin Auli sanoi, niin sitten ei. Enää pieni rukous tai tämmöinen tarina. Jumala etsii ihmisiä, joilla on usko ja voitelu pyhältä hengeltä. Jumalan läsnäolo on varaukseton. Minä en jätä sinua, enkä hylkää sinua. Tämä on vanhasta testamentista. Ja hän on sinussa aikojesi vakuus, avun runsaus, hän on viisaus, hän on ymmärrys ja Herran pelko, syvä kunnioitus on Sionin aarre. Ja se on myös sinun ja minun aarre. Aamen. Tämä on nyt siitä paletista kuoleva joutsen. Aamen. Kiitos Mirja väkevästä sanasta ja niistä ajatuksista, mikä tulee sieltä isän sydämeltä. Ja varmaankin rohkaisusta myöskin, joo. Sitten alkaa rukouspalvelu, jos on halukkaita. Auli varmaan palvelee ja
ja Markku myöskin ja Vesa myös ja meidän Mirja saa nyt jo huilata, mutta Marjatta myöskin ja Leena myöskin jo kyllä. Ja sitten no niin. Kiitos Herra tästä hetkestä. Kiitos. Me saadaan olla täällä yhdessä sun kasvojen edessä. Kiitos Herra, mitä sä oot jokaisen sydämelle puhunut tässä. Anna sen sulautua meidän henkeen, meidän mieleen, sydämeen. Kiitos sun hyvyydestä. Ja siitä armosta, että me ollaan täällä kaikki tänään. Oi Pyhä Henki, valtaa meidän elämää. Olet lunastanut meidät 100-prosenttisesti, valtaa meidän elämää, meidän sanoja, meidän mieltä, meidän tekoja, Herra, meidän valintoja. Herra, anna meidän nähdä, että meidän elämä voi miellyttää sinua, eikä niin, että me katsotaan, että miellyttääkö se muita. Herra, anna meille jokaiselle voimaa laittaa peliin kaikki. Sen takia, että Herra, sun kasvosi ja sun pyhyytesi voi tulla läpi meistä. Käytä meitä. Me ollaan niin kyllästytty olemaan vaan sivussa. Olemaan vaan astioita, jolle ei ole mitään käyttöä. Me ollaan kiillotettu ja puhdistettu. Meissä on paljon, mitä voisi käyttää, mutta me ollaan niin kyllästytty vaan olemaan jossain hyllyllä ja sivussa. Käytä meitä. Tuu meidän rikkonaisuudesta läpi. Tuu meidän kivuista läpi. Anna meidän olla ihmisten edessä totta. Anna meille voimaa tulla esiin. Anna meidän puhua meidän heikkoudesta ja siitä, mihin me tarvitaan sinua, Jeesus. Että se voisi näkyä meistä. Että me voitaisiin kertoa, mitä sä todella teet. Meidän sydämen kivut. Että me voitaisiin vuodattaa niitä ihmisille. Ja kertoa, miten Jeesus on parantanut ne. Miten sun verenvoima on enemmän kuin mikään apu tässä maailmassa. Ihan käytännön tasolla. Herra, tee meistä rohkeita. Ja varjele, että se kruunu pysyy meidän hallinnassa. Että me kuunnellaan sun ääntä. Me kuljetaan Pyhässä Hengessä. Ei omissa voimissa. Meitä ei kiinnosta enää meidän omat suunnitelmat. Herra, anna meillä mukana sun unelmia toteuttamassa. Ja se täyttää meidän sydämen kaipauksen. Se tekee meistä autuaan onnellisia, kun me nähdään, että me ollaan sulle käyttökelpoisia. Jokainen meistä. Jokaisesta, joka täällä tällä hetkellä on. Kiitos, että jokainen meistä saisi tehdä sitä työtä niissä ihan pienissä, yksinkertaisissa asioissa, mitä Jeesus sä täällä meidän arjen keskellä vaan ikinä on. Kiitos Jeesus, että sä siunaat tämän seurakunnan työntekijöitä. Sä siunaat pastoreita ja siunaat laulajia ja siunaat evankelistoja. Kiitos Jeesus, että sä saat työn olla vaikuttavaa.
Kiitos Jeesus, että me nähdään sun kirkkaus ja me saadaan loistaa sitä sun valoa. Me saadaan tuoda tämä seurakunta sun eteen, tässä keskellä kylää, Isä. Me saadaan tuoda kaikki muut seurakunnat myös, Isä. Kiitos siitä, että sä, Isä, siunaat jokaista, kuka tekee hengellistä työtä tässä paikkakunnalla, Isä. Kiitos, Isä, siitä, että sä varustat meitä, sä autat meitä niin kuin antamaan meille sen siunaavan asenteen jokaista kohtaan. Kiitos Isä siitä, mitä sä tulet tekemään tulevina päivinä, Isä. Kiitos sun rakkautesi ja hyvyytesi on tämän paikkakunnan ihmisten yllä, Isä. Kiitos Isä, että sä meidät uskovat, Isä, varustat. Kiitos Isä, sä teet meissä työtä, Isä. Sä aloitat, Isä, meistä jokaisesta. Kiitos sä näet meidän perheet, Isä. Me saadaan tuoda tässä hetkessä meidän läheiset, Isä, sun eteen, Isä. Vihollinen on saanut riehua. Me sanotaan Jeesuksen nimessä, vihollinen ei tule. Jeesuksen nimessä me saadaan kätkeä kaikki meidän läheiset ja rakkaat sun hyvyytes suojaa. Sä, Isä, tuut ja sä murrat sen vihollisen kahleet, Isä. Kiitos, Isä, että sä varustat meitä. Tämä on varustautumisen hetki, mutta sun täytyy omat rakennelmat jättää ja antaa Jumalan hengen tulla ja alkaa tehdä työtä. Kiitos Isä siitä, että sun rakkautesi saa meistä tulla läpi. Arra farenena ma feresso Jeesus o gloria. Allella ma falela corona ma fe. Odestunna ma feresso Jeesus o gloria ma fe. Allella ma fele stunna ma feresso. O Jeesus, o gloria, ma fele la ma fe kerestunna. Afo, ala le ma fe. Amen. Taas juona kapahali, antiko poros seneke peressä. Katso, mä oon nähnyt sinun kipeytesi. Katsin on kooma, kuuntelika mahia. Sinä olet sanonut, että minä en näe. Asi kopola sianotante. Katso, minä puhun juuri sinulle. Kasena potrone. Minä olen huomioinut sinut. Paletane kante. Tänä iltana minä haluan ilmestyä sinulle. Minä en ole hyljännyt sinua. Vaikka sinusta tuntuu siltä, että ihmiset on hyljänneet sinut. Mutta minä en koskaan hylkää sinua. Tänä iltana minä nostan sinut. Minä haluan kantaa sinua. Sakataa fandia puole kontiri mihinna. Koska minä olen se hyvä paimen. Sakitore potreena. Sinä tulet näkemään. Lakuatande. Tulevina päivinä. Sanne moone kantenna. Että minä olen Jumala. Lapatta. Minä hallitsen sinun elämääsi. Takiano moone sande. Ja minä nostan sinut. Ta felke maron shonamatenda. Mä nostan sinut elämään takaisin. Attone kantende. Ja vahvistan sinua. Samali kooterna mehenda. Vahvistan sinua oikealla kädelläni. Tasena. Ja ilmestyn sinulle. Samali kontoriana hanjakande. Ja sinä tulet vielä elämään. Pavialo lorse. Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. Siellä on sitten kahvia, kahvitarjoilu, mutta kuka haluaa rukousta, niin jatketaan sitten rukouksella, rukouspalvelulla.
Thank you.